lähtö, kun on paljon soraa. Vetari poikki. Lähtö. Ja sitten etuviisto oikea. Hyvää pitoa. Ja sitten nyppy ja vasenta. Ja heti perään pidempi oikea. Pyöriä. Ja sinne. Ja anna mennä vetoa, hyvä. Ja sitten pidempi vasuri. Ja sisälle vaan sinne. Siellä on pitoa. Sinne, hyvä, hyvä. Sitten on nopeaa. Hyvä. Anna mennä. Anna mennä! Sitten tiukempi oikea. Hyvä. Sinne. Ja vetoa, vetoa. Hyvä, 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 hyvä. Ja loiva oikea nypyn jälkeen. Sinne ja pitoa, hyvä. Sitten on loivaa. Loivaa on. Hyvä. Sitten on lyhyt oikea, mutta tiukempi. Hyvä ja sinne, hyvä. Käännä ja vetoa. Ja siitä, anna mennä, hyvä. Ja sitten tullaan tähän, minkä tullaan pihojen läpitte. Kaasu pohjas. Älä nosta. Hyvä. Älä nosta tähän, älä nosta! Anna mennä, hyvä. Kaasua. Hyvä, anna mennä vaan vielä. Anna mennä. Sitten tulee pidempi oikea. Tää on pyöriä. Hyvä, sinne vaan. Hyvä. Anna mennä, käännä vaan. Hyvä, sinne näin. Sama vaihde tämä. Vasuria. Sinne. Hyvä. Ja vetoa, vetoa, vetoa. Ja tähän näin. Vähän pois. Ja kolmosta ehkä. Ja sinne rinkiä vitusta. Käännä vaan. Ja vetoa, vetoa, vetoa. Hyvä. Sama vaihde. Hyvä. Ja sitten samalla vaihteella. Hyvä. Ja sitten tulee huomiopaikka. Silloin ylitte suoraan. Anna mennä. Älä nosta. Ja sitten hyvä, pyörät suoras. Ja sinne 90. Takapiikki oikein. Ja hyvä käsijärjellä. Hyvä justiin näin. Ja sitten vetoja. Ja sitten oikeaa. Pitoaan, anna mennä. Sora on niin perkeleesti. Hyvä. Ja nelosta. Ja sinne vaan. Anna mennä, anna mennä. Ja oikeaa perään. Tää on aika loiva sama vaihde. Sinne, hyvä. Hyvä. Ja kaasua vaan. Ja mäen päällä vaihdat sitten vasta neloselle. Anna mennä kaasupohja siihen. Anna mennä. Anna mennä. Ja tästä vasta nelosta. Ja aika loivaan, ei oo paha. Sinne vaan. Sinne vaan ja vetoa. Hyvä. Ja täällä ihan kaasupohjassa täällä on pitoa kyllä. Anna mennä. Hyvä, pitoa. Ja vitosta. Ja tähän näin nelosta sitten nypylle. Ja sen jälkeen lähtee pidempi vasuri. Anna mennä, hyvä. Ja tää on pitkä. Mutta pitoa, anna mennä, anna mennä. Hyvä, anna mennä. Ja sitten tämän jälkeen alamäki jarrutus. Ja se on pitkä. Mutta pitoa, anna mennä. Käännä vaan ja kaasua. Hyvä. Kaasua. Se on pohjas. Ja nämä on nelosen paikkoja sitten ensin vähän vasenta. Anna mennä vaan. Hyvä. Ja nyt tiputtaa tuonne. Hyvä, anna mennä, anna mennä. Ja sitten maaliin ja vasenta perähän. Siellä oli mukkils mennyt.